Minä olen Hannes Risto ja minä olen Kukkolasta lähtöisin ja syntymäaika on 16.11.43. Minä olen Kukkolassa kasunut ja ollut ja sitten minä olen kiertänyt tätä maailmaa. Minä olen katsellut vähän muutakin enkä tahkoa pyörittänyt, että minä olen pyörinyt muualla. Tuo kalastushomma, se on kaikkein tärkein mulle ollut. Ja niin se on vieläkin, että sinne se vettää koko ajan. Ja sitten kun siellä on kaikki tutut ne, niin se siellä tulee niitä puhekumppaniakin. Ei tarvitse yksin olla. Kari on tyhjä, ole kettu. Kaikkein tähdellisin tässä hommassa, ettei tule näitä juoksusilmiä. Sen takia se täytyy tehdä tämä tuplasolmi, se ei yksinkertainen solmi, se ei pidä. Siellä oli paljon semmoista sakia oli niin kuin näissä vanhoissa miehissä. Ne ei tykänneet, että ne tuli uusia lippomiehiä, niin kuin nuorempia. Mutta taas oli osa semmosia, että katkaista tuosta. Anna pojan harjoitella, että niin kyllä siitä lippomies tulee, kun se harjoittelee, ettei muuta kuin anna pojan harjoitella vain. Ja ne sitten miehän meni aina, kun mie koulustakin pääsin, niin mie lähdin sitten aina lipolle sinne keväällä. 67 mulle lähtenyt täältä. Joo, ja minä olen ollut Göteborgissa. Kemissä oli vähän aikaa siellä töissä Kemissä ja Kemiyhtiössä, mutta se minä sitten sieltä lähdin ja menin sitten tuonne Göteborgiin. 82 minä olen tullut Haaparannalle ja siellä minä olen ollut. Meni se telakkakonkurssi, missä minäkin olin töissä. Eriksberg-Varvi meni 80 meni konkurssiin. Äitivaina tuli tähän piiaksi, niin minä sitten tulin tänne ja minä olen ollut sitten evakossa tuolla Ruotsissa Tossassa. Ja sieltä tultiin sitten tähän taloon. Tämä on niin kuin syntymäkoti oikeasti. Äiti sai sitten minut, se ei ollut vielä aviossakaan silloin. Että minä olen niin kuin semmoinen huutolaispoika. Joo. Tämä Eeva Alanerä, niin sehän oli kasvattiäiti mulla. Sen kanssa minä olen tässä asunut. Ja se äitihän oli silloin aikoina kanssa tässä. Sitten kun se lopetettiin tästä karja, niin se lähti sitten Ruotsiin. Se muorivainahan tässä asuu. Ja minä joka vuosi kävin sitten täällä. Niin kauan kuin se eli. Ja sitten me olin Ruotsissahan. Ne ilmoitti, että tullaan hautajaisiin, mutta miten sitä Göteborgista asti lähtee tänne ajamaan, kun ei saanut lommaa. Oli sitten kuule lähtenyt laittaa noita verhoja, niin se oli tipahtanut katos sieltä toolilta ja se oli lyönyt päänsä siihen lämmityspatteriin. Ja se oli sitten tuolla Tornion sairaalassa sen takia. Ja sinne se sitten kuitenkin jäikin sille reissulle. Silloin kun alkaa tämä päivin lippous, niin mie tulee silloin vaunun kanssa tänne. Mutta kyllä mie käyn lipolla täällä kyllä silloin Halmean aikanakin mie käyn lipolla aika paljon. Niin kuin palkaneestahan mie lippoan aina näille osakkaille sitten ja se on 75 € on joka tuurista sitten se palkka ja sitten saapii 2 siikaa. Se on niin kuin lippokala ja sitten tämä lipon kulutus, niin sen saapii sitten 2 isointa siikaa lippomies.
nämä toiset kaverit, kaikki mitkä täällä on, niin ne aina kuttuu minua, että mitä neuvos. Mutta etten mie siitä ole niin pahoillani, vaikka ne kuttuu. Perkele, kun puhelinkin tuossa. No niin. Minä olen täällä Koskela justiin siianjako alkaa. Siinä oli yksi mies kerran, niin se multa osti lipoja ja silloin oli sitten minä laitoin sille varren kanssa. Niin se sanoo mulle, että minä sanoin, että no minä vähän niin kuin opastan. Kyllä hän osaa. Minä sanoin, että no sehän on hyvä, kun siinä osaa kerran, niin ei ole mitään. No se lähti lipolle, niin se sai sitten semmoisia nyrkin kokoisia kiviä muutaman. Niin se minä sanoin sille, että kuule kyllä sinua hätyy nyt vielä vaimolle, niin että se sapi keitettyä. Se on se äärellä. Siinä oli poikia sitten, eli miehiä rannassa. Sanoi, että joo, kyllä se hyvä olisi, että ei muuta kuin nämä pussi sille, kyllä se vie pikkuinen. Joo, kato, meikäläinenkin sattuu turraamaan. Minä olen täällä ollut ja kasunut täällä jokivarressa, täällä Koskela. Niin sen takia se sitten veri vettä aina tänne. Eikä sitä osaa paljon muualle kesällä lähteä. Tämä on ainoa paikka, mihinkä voi tulla.